Niin, tässä videossa minä näytän miten tehdä Roblox-puita Treffurassa. Helpon raha. Kurran saan. Elikkä tälle. Montako se nyt on. Ottapaa. Sillä että sinne tulee ainakin 7 palikkaa siitä keskeltä. 3 ylöspäin. Ja sitten sen tulee tämmönen. Sitten tähän tarvitsee tietysti tämän asian, mikä olikaan, en muista. Jos olet paremman tehty tästä, niin tarvitsee tähän sitten, jos haluaa tehdä paremmin, niin tarvitsee myös tämän. Sitten magneetteja tarvitsee 3. Tälleen. Tähän tarvitsee myös tämän tuohon. Tähän tarvii aika tavaroita. Tälleen se toimii. Jos pelaa tietokoneella painaa V:tä. Jos pelaa puhelimella painaa sitä, mikä oli semmonen tähtäysnappi. Tämä on super helppo rakentaa. Ja helppo ohjata. Tässä pitäisi tehdä muitakin grindereita. Sinne grindataan vähän kuluttua. Ja yksi helpoimmista grindereista on tämä. Hemmetin kärpäs. No tää on semmonen kärpästä. Semmonen kärpänen. Ja sit se menee keskelle sitä mahdollisimman keskelle. Mitä vitsiä? Joo, se oli yhdellä. Se toimii yhdellä tolleen, mutta älä pistä 2, koska muutenkaan. Eli se haakkavälit siinä. Ja rakennusvinkki on. Tässä on yksi rakennusvinkki. Lasin, jos ei halua sinne taakse näkyvää seinää sille, niin jotkut tekee noin. Se niinku tossa näkyy heikommin, mutta sitä ei enää näy yhtään. Sitten, jos haluaa ilmaiset kultaharppuunat, niin pitää tehdä sitten juttu. Vaikka lennättää joku alus tai mikä tahansa, niin se palaa.
niinku tuolla asti. Oi vitsi. Tässä kestää hetki. Minä sain mun kurssin tuolla. Niin tämä. Telkkari. Jos on vaikin paljon haastetta tähän, niin panee iPhone-näppäistä pientä. Siis se... Joo, tää on tämmönen, että sitten lähtee vaan tekemään. Ketä ei varmaan kiinnosta, niin mä otan gamepien pois. En nyt ainakaan tästä saa mitään, mutta... Nyt se tulee sen, että mä en voi tästä mitään, en mä tiedä. Tästä ei saa mitään. Tästä saa... oliko... Joten 400 ja 2 kultaharppuunaa. Ei hirveä ja se ero, mikä kultaharppuunalla ja normiharppuunalla on noin 13 harppuunaa tässä. Tässä on aika, että milloin se irtoaa 30 sekunnin päästä. No niin, se on 4, 3, 2, 1. No nyt se irtoaa. Tässä ei ole sitä aikaa. Eikä tässäkään, kun se on 2 päätä ja 2 lankaa, niin se voi ampua 2 suuntaan. Ja kyllä se voi myös vetää silleen, että sama homma näissä kahdessakin. Sitten miten nämä... Mä en muista miten tää aukaistaan. Mutta